Tervetuloa tutustumaan Savonian luova reaktio -tapahtuman yhteenvetoon. Kyseessä oli Savonian kampuksella järjestetty aamukahvitilaisuus, joka yhdisti luovien alojen ja digitaalisen teknologian asiantuntijat. Projektipäällikkö Raisa Leinonen Savoniasta avasi istunnon tuoden esiin luova reaktio, projektin kehityskaaren ja sen merkittävät vaikutukset Pohjois-Savon luovaan talouteen. Hän pureutui digitaalisen teknologian keskeiseen rooliin tapahtumatuotannossa ja palveluliiketoiminnassa, korostaen miten hanke on edistänyt kasvua ja innovaatioita näillä sektoreilla. Raisa esitteli useita alueen menestystarinoita, havainnollistaen projektin aloitteiden käytännön vaikutuksia ja niiden konkreettisia hyötyjä. Hänen esityksensä keskittyi myös digitaalisen sisällön ja palveluiden luomisen merkitykseen, osoittaen, kuinka digitaalinen transformaatio on ollut projektin ydin. Hän jakoi näkemyksiään erilaisten digitaalisten työkalujen ja teknologioiden suhteen, korostaen niiden merkitystä luovien alojen näkyvyyden lisäämisessä. Raisa päätti esityksensä tarkastellessaan projektin tulevaa perintöä, joka käsittää käytännöllisiä resursseja, kuten hybriditapahtumien oppaita ja vastuullisen yrittäjyyden kehittämistä. Hänen esityksensä tarjosi kattavan yleiskatsauksen luovuuden, teknologian ja liiketoiminnan yhtymäkohtiin, luoden perustan päivän keskusteluille innovaatioista luovilla aloilla. Tapahtuman seuraavassa osassa Kalle Sievänen, Savonian tutkimus- ja kehitysasiantuntija, tarjosi syvällisen analyysin luova reaktio -projektissa kehitetystä hybriditapahtumaoppaasta. Kalle aloitti esityksensä käsittelemällä hybriditapahtumien järjestämisen perusperiaatteita, aihe, joka on muodostunut yhä tärkeämmäksi nykypäivän tapahtumakentässä. Hän painotti ennakkosuunnittelun tärkeyttä ja korosti erilaisia elementtejä, jotka ovat avainasemassa hybriditapahtumien onnistuneessa toteuttamisessa. Tämä käsitti budjetoinnin, sopivien alustojen valinnan ja teknisten vaatimusten huomioon ottamisen. Tämän jälkeen Kalle opasti yleisön hybriditapahtumien toteutuksen ytimeen. Hän jakoi arvokkaita näkemyksiä live- ja etäyleisöjen tarpeiden yhteensovittamisesta, varmistaen osallistumisen ja sitoutumisen molemmissa formaateissa. Hän keskusteli myös sosiaalisen median tehokkaasta hyödyntämisestä ja sponsorien sekä kumppaneiden roolista tapahtumakokemuksen parantamisessa. Kallen esitys ei rajoittunut vain teoriaan. Se sisälsi runsaasti käytännön esimerkkejä ja tapaustutkimuksia. Hän demonstroi, miten nämä konseptit on sovellettu todellisissa tilanteissa, tarjoten käytännöllisen kuvan siitä, miten hybriditapahtumia voidaan hallinnoida innovatiivisesti ja tehokkaasti. Esitys päättyi Kallen painottaessa tapahtuman jälkeisiä toimenpiteitä, kuten analytiikan hyödyntämistä ja tietosuojalainsäädännön noudattamista. Hänen monipuolinen lähestymistapansa tarjosi yleisölle perusteellisen ymmärryksen hybriditapahtumien hallinnan monimuotoisuudesta. Tapahtuman pääpuheenvuoro oli Jarno Vuorisalon kiehtova esitys. Unien toimitusjohtaja Jarno avasi luovan tekoälyn soveltamista tapahtumatuotannoissa, aihe, joka resonoi syvästi nykyajan teknologiakeskeisessä ympäristössä. Jarno aloitti esityksensä osallistamalla yleisön ainutlaatuiseen interaktiiviseen harjoitukseen, keräten heidän panoksiaan tekoälyn käytännön soveltamisen havainnollistamiseksi reaaliajassa. Tämä loi perustan immersiiviselle ja käytännönläheiselle tutkimukselle tekoälyn mahdollisuuksista. Hän syvensi tarkastelua tekoälyn rooliin tapahtumahallinnassa, osoittaen kuinka tekoäly voi parantaa tapahtumakokemuksia. Yksi keskeinen esityksen osa oli AI-mediaseinä, innovatiivinen työkalu, joka visuaalisesti esitti yleisön panoksia tekoälyn luomien kuvien kautta, demonstroiden, miten tekoäly voi muuntaa yleisöpalautteen osallistavaksi visuaaliseksi sisällöksi. Toinen huomionarvoinen osa Jarnon esitystä keskittyi tekoälyn tuottamiin lyhytelokuviin. Hän esitteli, kuinka tekoäly voi suunnitella ja tuottaa lyhytelokuvia yleisön antamien panosten pohjalta, esitellen tekoälyn kyvykkyyttä luoda räätälöityä tapahtumasisältöä. Jarnon esitys ei keskittynyt pelkästään tekoälyn ihmeisiin, vaan tarjosi myös käytännöllisen oppaan sen hyödyntämiseen. Hän käsitteli prompting-menetelmiä tekoälyn ohjaamisessa haluttuihin tuloksiin, korostaen ihmisen luovuuden ja tekoälyn yhteistyön tärkeyttä. Istunto huipentui erilaisten tekoälyn tuottamien sisältöjen, kuten musiikkivideoiden ja graafisten esitysten, esittelyyn, jotka kaikki korostivat tekoälyn vaikutusvaltaa luovilla aloilla ja tapahtumatuotannoissa. Jarnon esitys yhdisti informatiivisen sisällön, käytännönläheiset esitykset ja tulevaisuuteen suuntautuvat näkemykset, jättäen yleisölle syvällisen käsityksen tekoälyn roolista
tapahtumakokemusten rikastuttajana. Tapahtuman erityinen kohokohta oli lyhyt elokuva Savonian pikkujouluista, joka oli osallistujien ideoiden ja tekoälyn tulkintakykyjen luova yhdistelmä. Tämä tekoälyn tuottama video ei ainoastaan osoittanut tekoälyn reaaliaikaisen käytännön soveltamisen mahdollisuuksia tapahtumien luovuudessa, vaan toimi myös elävänä esimerkkinä siitä, kuinka teknologia voi muuttaa yksinkertaiset ideat eläväksi, mukaan sattempaavaksi visuaaliseksi tarinaksi. Yhteenvetona Savonian luova reaktio tapahtumasta voidaan todeta, että se oli todellinen näyte tapahtumatuotannon alalla tapahtuvasta kehityksestä. Tapahtuma toi esiin digitaalisen muutoksen ja tekoälyn integroinnin tärkeyden luotaessa dynaamisempia, osallistavampia ja mielenkiintoisempia tapahtumia. Tämä innovatiivinen lähestymistapa korosti, kuinka teknologia voi rikastuttaa ja monipuolistaa tapahtumakokemusta. Osallistujille jäi selvänä pääviestinä, että tapahtumatuotannon tulevaisuus lepää teknologian ja inhimillisen luovuuden harmonisessa yhdistelmässä, mikä avaa uusia mahdollisuuksia tapahtuma-alan kehittymiselle ja kasvulle.